Moi, mä oon Elina Suomesta ja mä oon täällä Nanutarra Roadhouseissa. Täältä tosiaan löytyy karavaanipuisto ja lisäksi majoitusta. Kaikissa näissä huoneissa on omat suihkut ja vessat ja sitten karavaanipaikat voi olla sähköllä tai ilman sähköä. Lisäksi täällä voi tankata, täältä löytyy pieni kauppa ja ravintola. Tää on tosi hyvä paikka pysähtyä tässä välissä, jos ajelee pitkää matkaa täällä länsirannikolla.